Ei kaikki ole kultaa, mikä kiiltää, mutta sen, mikä on arvokasta laatikoiden uumenissa, voi muuttaa rahaksi. Tee tarpeettomasta tarpeellinen. Jos esineelläsi on arvoa, me maksamme siitä. Kultarahaksi.fi on palvelu, jonka laskurilla voit arvioida korun tai muun esineesi arvon ja sen jälkeen lähettää sen meille kultapaketissa helposti ja turvallisesti. Tilaa ensin kultapaketti. Se on kirjekuoressa kulkeva turvapussi, johon sujautat esineesi. Sen jälkeen tuo kuori postiin vakuutettuna, postimaksut maksettuina tarvittavien tietojen kerran. Arviointi tehdään esineitä vaurioittamatta, ammattilaisten voimin. Arviointi videoidaan, joten voit katsella oman esineesi arvioinnin halutessasi jälkikäteen netistä. Saat rahat tilillesi 24 tunnin sisällä siitä, kun olemme vastaanottaneet lähetyksesi. Anna esineellesi arvo. Kultarahaksi.fi